ja se tukee kuluttajia, yrityksiä, taloutta ja osakemarkkinoita. Viime sijoitusvuosi tarjosi sijoittajalle monta hyvää oppituntia. Pitkäjänteisen sijoitussuunnitelman tärkeys korostui, etenkin kun kauppasota kiihtyi ja Yhdysvallat ja Kiina nokittelivat tuontitulleilla ja markkina reagoi negatiivisesti. Hajautuksen hyödyt taas tulivat esille siinä vaiheessa, kun keskuspankit päättivät kiristävän rahapolitiikan sijaan elvyttää, ja tämän tuloksena valtiovelkakirjojen tuotto oli erittäin hyvää. Markkinoiden hyvä kehitys etenkin osakemarkkinoilla palautti myös sijoittajien jalat maan pinnalle. Kaikesta spekulaatiosta huolimatta yritysten tuloskehitys ja talouskasvu oli kuitenkin tarpeeksi hyvää, jotta osakemarkkinat olivat erittäin hyvä markkina viime vuoden aikana tuottojen osalta. Tämä vuosi on alkanut geopoliittisten riskien merkeissä Yhdysvaltojen ja Iranin suhteiden kiristyessä. Me odotamme kuitenkin kohtuullista tuottoa osakemarkkinoilta tältä vuodelta ja pidämmekin osakkeet pienessä ylipainossa sijoitusnäkemyksessämme. Me odotamme, että ostopäällikköindeksit, jotka viime vuoden lopussa vähän näyttivät jo parantumisen merkkejä, jatkavat elpymistään. Taloudessa on yhäkin kaksi tukijalkaa, eli toinen on kuluttaja ja toinen on keskuspankit. Kuluttaja on pitänyt talouden rattaat pyörimässä tähän saakka ja odotamme, että se jatkuu myös tänä vuonna. Sen lisäksi keskuspankit tulevat jatkamaan elvyttävää rahapolitiikkaa pitkään tästä eteenpäin ja se tukee kuluttajia, yrityksiä, taloutta ja osakemarkkinoita. Oikein hyvää alkanutta vuotta 2020!